Häkli. Ylikraka pääsee nyt menemään pallon kanssa. Levitys Savolaiselle. Siinä on Savolaisen paikka. Siirtää vielä takaisin Miittu Ylikrakalle, joka viimeistelee pallon maaliin. HIFK siirtyy hienon hyökkäyksen päätteeksi 1-0 johtoon tässä ottelussa. Tästä keskialueen riistostilanne rakentuu. Savolainen Ylikraka pelaavat hienosti yhteen tämän tilanteen. Ja nyt ei ole Helena Unkurillakaan enää mitään tehtävissä. Ja kotiyleisö on täällä hurmuksessa, kun Meller nousee jo seuraavaan hyökkäykseen. Unkuri pysäyttää tämän. Ja Ylöjärven Ilves lähtee omaa hyökkäystään käynnistämään. Matala laukaus! Jopa hieno laukaus! Tilda Pyykkönen taisi tämän laukauksen lähettää. Ja kyllä tulee nopeasti Ylöjärven Ilves tasoihin tässä ottelussa. Sieltä niin oikealta laidalta tämä tilanne rakentuu ja aivan sieltä sivurajan tuntumasta. Ei voi tuota tarkempaa laukausta olla kuin minkä Tilda Pyykkönen sieltä laukoo. Unkuri on heti ottanut kyllä isoja torjuntoja tässä ottelun alkuhetkien aikana. IFK:lla on ehdottomasti enemmän maalipaikkoja ollut. Mutta niin vain jälleen 1-1 tilanteessa mennään ja nyt on puolestaan sitten Häklillä paikka. Häkli edelleen pallossa, Erdeen taustalla, Erdeen laukoo! Ja pallo on maalissa! Ylöjärven Ilves johtaa 2-1. Esra Erdenin laukaus painuu maaliin. Ja vierasjoukkue johtaa tässä uudestaan Häklin riisto. Aho on siellä pois maaliltaan, taustalla tulee Erdeen. Ja kun Aho palaa sinne maalilleen, hän ei pysty tätä laukausta torjumaan. Ja se valuu aina maaliin asti. Ja Unkuri pääsee pallon koppaamaan. Pajunen tulee nyt Ilveksellä siihen pohjalle. Lindeen tulee prässäämään tämän Laine. Laine jatkaa vielä. Halonen, nyt on paikka IFK:lla. Unkuri torjuu, Halonen uudestaan. Ja pallo liruu lopulta sinne maaliin asti. IFK tasoittaa 2-2. Enää ei Unkuri eikä myöskään Häkli sieltä maalin ylältä pysty tätä vetoa blokkaamaan. IFK rakentaa tässä hienosti tilanteen sinne Haloselle ja ripparista lopulta Halonen käy pallon sisään laittamassa. Myöskin pudotuspelin pistepörssi kärjessä on Rantalan käytö maali. Tässä Halonen Lindeen Rantala pallo kippua nyt puolustajasta sisään. IFK johtaa 3-2. 11.41 ja Pirkkulainen pallonhallinta jättää. Tässä nähdään uudestaan Halonen, Lindeen, Rantala ja sitten Sinisutisen kautta pallo kimpoaa verkkoon. Koittaa saada pallon mukaan. Vireen. Nosto eteenpäin. Oksanen kentän pinta, IFK vasta hyökkäys 2, jopa 3-2 vastaan. Meller, Savolainen tekee liikkeen taustalle, sinne pelaa Meller! Ja Tiia Savolainen viimeistelee! Olipa upea vastahyökkäys IFK:lta! Ja nyt saa Tiia Savolainen myöskin maalin viimeisteltyä. Dali Mellerin loistava tarjoulu sinne takatolpalle. Ja Tiia Savolainen, joka pari kertaa on päässyt yrittämään hyviltä paikoilta, pääsee nyt. Ahon avaus, no Halonen aivan vapaana! Ja Hanna Halonen räjäyttää Pirkkolan hallin. IFK johtaa 5-2. Siiri Ahon avaus, Hanna Halonen pääsi aivan vapaasti liikkumaan sinne maalin yhtälle. Ja Hanna Halonen näyttää jälleen tätä viimeistelyosaamistaan ja upottaa pallon näyttävästi ohi Helena Unkurin. Joko nyt pääsi pallon kanssa hyökkäysalueelle. Ylöjärven Ilves ei pääse. Meller pääsee palloon. Ei kuitenkaan suoraan IFK maalipaikalle pääse, eikä toisaalta ole tarvekaan päästä. Eskola nousee kuitenkin, nyt ottaa Kimmokke Sireenistä, Meller laukoo. Osuu Pajusta siitä lähietäisyydeltä, Pajunen vähän loukkaa siinä kylkeään. Tuossa tilanteessa peli jatkuu edelleen Meller maali edessä ujuttaa ja ujuttaa! Taidokkaan maalin! Dali Meller! Dali Meller taistaa
taistelee tilanteen, taistelee pallon itselleen siellä kulmasta ja sitten pyöräyttää kantapäällä pallon sieltä etukulmasta sisään. Ja Pirkkolan pallonhalli mylvii tällä hetkellä. Ilottu. Vireen, Ilottu liikkuu keskelle, Vireen. Halonen riistää tässä, kun se hattutemppu on. Hanna Halonen läpi ja tykittää sydämensä kyllyydestä pallon maaliin. Ja sitten juhlimaan kotiyleisön eteen. Hanna Haloselle hattutemppu täyteen ja IFK:lle 7. maali tähän otteluun. Jäässä 36-32. IFK siirtyy 7-2 johtoon. Maalintekijä, kapteeni, numero 8, Hanna Halonen. 36